Peterson. Keeps it going. Hyvä, hyvä. Vilkku. Vapari. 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 Vissiin tapahtuu rankkarialueen ulkopuolella. Luis Gabriel Pennus. Meijä. Mikä tapahtuu? Olihan se kyllä rankkarialueen puolella. Kolmas pilkki tähän. Se liukkuisi alko tuosta boksin ulkopuolella, että ottiko sen siitä? Se liukuhan otti. Kappa. Vitu kappa, saatana. Teemme sinne, sä moikannu mun. Oi. Pilkku! Mitä? Eikö oo pilkkuhan?